niin, tässä on kauteen valmistautumisen yksi tärkeimpiä H-hetkiä, kun tehdään kuvauksia ja videota. No mites Viki, hei, minkälaiset mietteet sulla on sun kuvauksien suhteen? Onko se kuvauksellinen tänään? Ei se puhu suomea. Viki! Ganska bra. Ja. Jag har väntat att håret växer Samma på svenska. och skägget också. Så att det blir nog bra. Tak. No niin pojat, sit mennäänkin eteenpäin. Mites sun kuvaussetti tai tuleva kausi, niin minkälaisia odotuksia sulla on? No, tässähän on Katoin tänne kameraan. mielenkiintoinen kausi tulossa, että tässä nyt saadaan nämä kuvaukset alta pois, niin päästään sitten niihin peleihin. Joo, hyvä, kiitos. Joo. Mennäänkin sitten saman tien Pekkaseen heti. Montas maalia tehdään lokakuun aikana? No en lokakuusta tiedä, kyllä ne tulee kevään maalit. Tulee playoff kuntoon sitten. Kyllä nyt varmaan 10 maalia pitäisi siis. Okei, hyvä, kiitos. 10 maalia on heitetty pohja ja nyt katsotaan tässä tosiaan, niin näin niitä kuvia syntyy hienosti. Mennään tässä vähän eteenpäin, sit katsotaan täällä ketä täältä löytyy. Täältähän löytyy, hei Arttu Puska on semmonen kuvauksellinen kaveri aina, jengistä toiseen aina otetaan hyvät videojutut. Miten odottelet ensi kautta? Niin? No odottelen. En tiedä vielä milloin alkaa, mutta odotellaan sitä. Kyllä se jossain vaiheessa tulee esille. No niin, miten sä veikkaat, että mitäs meillä menee 3 ekaa peliä vieraskierroksella? No varmaan aika varmoja vierasvoittoja. Että ketä vastaan vähän riippuu. Siellä on karhulla alkaa. No joo, se on aika... Sitten on tuplapeli, Vapaa. pitkä matka, joo. Okei. Jokainen peli on hankala. Tasainen sarja. Eiköhän tuot pisteet saada. No